Yökodit on niin kuin suomalainen kiinteistön omistaja, rakennuttaja, joka tarjoaa niin kuin, kohtuuhintaisia asuntoja asumiseen, vuokrataloja sekä omistusoikeusasuntoja. Meidän asunnoissa, meidän kodeissa asuu noin 15 000 ihmistä. Ja me toimitaan niin kuin Pirkanmaan ja Varsinais-Suomen alueella. Vuokra-asuminen, asumisoikeusasuminen selkeästi kiinnostaa ihmisiä. Eli meillä on käyttöä hyvällä tasolla tällä hetkellä. Ja me rakennetaan se 300-500 uutta asuntoa vuodessa. Tahti on ihan kohtuu hyvä. Kytampuri on meillä niin kuin se hermokeskus, joka auttaa meitä niin kuin tekemään asiat oikeaan aikaan ja oikealla aikataululla. Eli se on kyllä meillä niin kuin keskeinen osa meidän tekemistä. Tampuri on ollut meillä käytössä 2016 vuodesta saakka. Se toimii meillä niin kuin tiedonkeräjänä, mutta myös sitten väylänä niin kuin välittää sitä tietoa eri osapuolille. Kaikki oikeastaan, niin taloushallinto, isännöinti, vuokraus, kaikki käyttää Tampuria lähestulkoon päivittäin. Meillä on paljon integroituja järjestelmiä Tampuuriin, niin taloushallinnon kuin sitten isännöinnin puolella. Helposti käyttöön otettavissa, helposti lisättävissä sinne riittävästi tietoa. Meillä on Tampuurin suuntaan niin kuin säännöllisesti tapaamiset ja käydään läpi, kuinka asiat toimii ja onko jotain kehitettävää. Ja kehitystä tapahtuu, meitä kuunnellaan niissä meidän tarpeissa kyllä. Eli me ollaan meidän kaikkiin kohteisiin laadittu niin kuin jo PTS-suunnitelma, karkea PTS-suunnitelma niin kuin 40-50 vuodelle. Me tehdään se samalla lailla myös niin kuin meidän uusiin kohteisiin. Välittömästi kun se kohde valmistuu, me luodaan sinne suunnitelma tuleville vuosille. Tampuri auttaa meitä sitten niin kuin pitämään sen suunnitelman ajan tasalla. Ja vika-ilmoitusten ja erillisten muiden huomioiden kautta me pystytään vielä aikatauluttamaan niitä korjaustarpeita niin kuin paljon paremmin kuin sitten ilman yhtenäistä järjestelmää. Kyllä se, niin kuin se korjausvelan näkymä helpottaa keskustelua niin rahoittajien kuin omistajien kanssa. Tiedetään oikeasti, mitä siellä on niin kuin tulossa ja mitä meidän täytyy tehdä, että ne kodit pysyy hyvänä, ne pysyy houkuttelevina, asuttavina, ne tukee niiden ihmisten arkea siellä kohteella.